Elikkä moikka vaan taas kaikille. Siitä on pienoinen hetki, kun mä olen viimeksi kuvannut yhtään mitään. Siitä on joku vähän reilu kuukausi nytten. Mä ajattelin, että mä teen teille tämmösen koulutusvideon vähän ikään kuin, tai no, mä en tiedä onko tää nyt ihan täys koulutusvideo, mutta vähän tämmösen videon, missä mä nyt vähän selittelen teille vähän asioita ja vähän kerron, että miksi mua ei ole näkynyt täällä YouTuben puolella. Joten eiköhän mennä itse videon pariin. Elikkä kuten tosiaan moni on huomannut, niin mua ei ole oikein näkynyt täällä SSOn puolella. Jos joku on täällä mun kaverina tai ei ole muuten vaan nähnyt, niin muahan ei siis ole täällä täällä SSOn puolella hirveästi näkynyt, ja se johtuu täysin oikeastaan siitä, että mulla on motivaatio ollut aika alhaalla nyt SSOn suhteen. Mua ei oo huvittanut tulla tänne SSOhon oikeastaan ollenkaan, ja mä en oo sitten jaksanut sitä kuvaillakaan, että mä oon tosi paljon miettinyt, että mä oisin kuvaillut sitten jotain muuta pelejä, mutta sit mulla oli vähän semmonen, että mulla on ollut vähän niin kuin kaikkea tässä elämän vaiheessa nyt tällä hetkellä niin kuin menossa, niin mä ajattelin, että mä jätän kuvailut ehkä hetkeksi sillain pienelle tauolle, että mä saan vähän niin kuin itse järkättyä asioita mun elämässä siihen pisteeseen, että mä kerkeän ja jaksaisin taas kuvailla, koska mulla on ollut nyt aika rankkaa töissäkin, joka on sitten taas tuonut multa aika paljon niin kuin tätä motivaatiota sitten taas alas, että hyvä, että mä oon jaksanut nyt niin kuin kavereiden kanssa. Totta kai mä oon kavereiden kanssa puhunut niin kuin tosi paljon ja nähnyt ja kaikkea muuta, mutta on nyt ollut niin paljon kaikkea, että mä siitä ajattelin, että mä pistän tämmösen pienen breikin tähän näin, että en kuvaile mitään hetkeen. Ja nyt mä en pääse tästä edestä yli. Tosi kiva. Mutta tosiaan mä en tiedä, että onko mulla oikeastaan vieläkään motivaatio kovin korkealla SSOn suhteen. Mulla on aika pitkälti vieläkin vähän sillä, että mä oon tosi tavallaan kyllästynyt nyt ollut pelaamaan SSOta. Ja mä en tiedä, johtuuko se sitten siitä, että täällä ei ole nyt oikeastaan mitään ihmeellistä tapahtunut, tai vaan siitä, että mä oon yksinkertaisesti tavallaan kyllästynyt aina pelaamaan niitä samoja pelejä, ja mä oon nyt esimerkiksi Minecraftia tosi paljon pelannut, ja CS kanssa, niin mä oon yrittänyt tavallaan vaihtaa sit sitä mun normaalia pelikantaa, missä mä pelailen yleensä, niin mä en tiedä, että tuunko mä yhtä paljon käymään, ja tässä soossa voi olla, että rupeen käymään, että jos mulla taas innostus nousee SSOn pariin, niin miksi ei. Ja kuvaamisesta mä en oikeastaan osaa sanoa yhtään mitään, että mä oon aika paljon hokenutkin sitä, että mä kuvaan silloin, kun mua niin kuin huvittaa ja silloin, kun mulla on fiilistä, eli tavallaan sit jos mulla ei ole mitään, mitä mä tavallaan puhuisin videolle, niin miksi mä lähtisin sitä toisaalta sitten kuvaamaankaan, koska ei sitä ole kiva katsoa, kun musta saa ihan selkeästi sitten kuvan, että mua ei tavallaan huvita kuvata, niin se on yhtä tyhjyyden kanssa sitten, niin mitä mä turhaan sitten kuvailen sitten mitään semmoista teille, että on teilläkin sitten jotain kivaa katsottavaa, jos mulla on oikeasti jotain asiaa tässä videollakin. Että kuten huomaatte, niin mä ostin edellisestä päivityksestä, jossa tuli siis nää uudet, olikohan tää nyt enkkutäykkäri? Joo, uudet enkkutäykkärit tuli, niin mä ostin tän tumman ruskean hevosen, ja tää on siis aivan sika ihana. Tykkään tästä tosi paljon. Mä aluksi vähän kattelin niitä hevosia sillain, joo, ne on ihan kivoja, mutta mä en tiedä, haluanko mä ostaa. Se musta oli vähän sillain, tiettäkö kiikun kaakun, että haluanko ostaa sitä vaiko en, mutta sitten kun mä näin tän, niin mä olin sillain, oh my god, let me buy this horse right now. Mutta joo, en mä oikeastaan mitään ihmeempiä nyt tässä tehnyt. Mä en oo Kamillallakaan käynyt oikeastaan missään. Ja kuten voi huomata, niin mulla on mä oon tosiaan nyt klubittomana tässä tällä hetkellä. Ja jos joku kyselee tai rupeaa kyselemään multa, että miksi mä olen klubiton ja miksi mä en oo hakenut johonkin klubiin tai vastaavaa, niin vastaus on vaan siinä yksinkertaisesti, että mä oon nyt
joo, näen nyt ilmeisesti nämä liikkuvat eläimet pukaa, tosi kiva. Mutta siis mä olen siis, tällä hetkellä mua ei kiinnosta oikeastaan hakea mihinkään klubiin. Syy on myös aika pitkälti siinä, että koska mä en ole nyt itsekään aktiivinen tällä hetkellä, niin tavallaan mä en halua viedä kenenkään paikkaa missään klubissa. Joo, mä oon Kamillalla edelleen kosseissa, mutta sitten jos tulee tilanne siellä, että mä olen liian epäaktiivinen siellä ja musta halutaan tavallaan eroon siellä sitten, että en vie kenenkään paikkaa, niin totta kai mä lähden silloin meneen, koska mä olen aika epäaktiivinen siellä nytten tällä hetkellä, koska mua ei vaan, kuten sanoin, niin kiinnosta käydä tällä hetkellä oikein SSOssa, että täällä ei ole mulle sitä, just sitä, mitä mä haluaisin tällä hetkellä pelata. Mä oon miettinyt tosi paljon kyllä sitä, että voisin haluta löytää jotain uusia pelejä, mitä pelata, että mahdollisesti jos mä saisin johonkin esimerkiksi inspiraatiota sitten jostain pelistä, että mä tykkään just jotain peliä pelata tosi paljon, niin siitähän voisi ihan hyvin kehitellä sitten jonkun tyyppisen videon sitten mahdollisesti, mutta nyt kun mä en oikein tiedä, mitä mä pelaisin, ja mun pitäisi varmaan yrittää etsiä joku, mitä ihmiset siis pelaa esimerkiksi YouTubessa, että pystyisi vähän katsoa, että onko joku peli yhtään niin kuin sen tyylinen, mitä mä haluaisin pelata, koska mä oon tavallaan aika nirso pelejen suhteen sillain, että mä tykkään, että siinä on sillain niin kuin toimintaa ja mahdollisuutta niin kuin tehdä asioita, että esimerkiksi mähän tykkäsin silloin yksi vuosi pelata tosi paljon Riders of Icarusta, ja se oli mun mielestä ihan sikakiva peli. Se oli vähän niin kuin SSO, mutta siinä oli niin kuin tuplasti enemmän tehtäviä, ja se oli tosi mielenkiintoinen itsessään, mutta nyt mulla ei taas ole ollut motivaatio pelata sitä ollenkaan, niin eikä kyllä vieläkään, niin voi olla, että mä en sitäkään nyt sitten taas pelaile. En tiedä oikein, että mitä niin kuin pelaisin, haluaisin ehkä, en tiedä, haluaisin tyyliin parantaa taitojani jossain sotapeleissä, koska niitä mä tykkään pelata, mutta mä en oikein osaa tähdätä kunnolla, että mun pitäisi varmaan harjoitella. En tiedä kehtaanko mä edes ikinä kuvata jostain CS-pelusta mitään videota, koska voi olla, että siitä ei aika pitkälti tulisi yhtään mitään. Tai siis sillain, että mä oon sit sellainen, että mä huudan siinä koko ajan yötä, voi piip. Ja näin. Voi olla, että se olisi vähän semmoista katsottavaa, mitä ihmiset ei varmaan tykkäisi katsoa, plus se, että mä en oo todellakaan mikään pro-pelaaja siinä. Yritän kehittää itseäni siinä, mutta en ole todellakaan lähelläkään mitään pro-pelaajaa. Not even close. Mutta jos pitää puhua tällä hetkellä, että mitä mulla on ehkä mun elämässä tällä hetkellä menossa, että minkä takia multa ei ehkä tule mitään, niin mulla on tällä hetkellä ehkä semmonen aika iso stressi siitä, että mä haluaisin löytää itselleni asunnon, ja mä en oo semmoista vielä löytänyt, mä oon pari vuotta etsinyt sitä, ja mullahan ei siis todellakaan ole mikään kiire etsiä sitä asuntoa, mutta mulla on kuitenkin aika paljon nyt ollut sitä stressiä, kun mä haluaisin sen jo löytää, koska mulla on niin paljon, mitä mä haluaisin niin kun tehdä niin kun siellä omassa talossa, ja haluaisin niin kun haluaisin tavallaan irtautua omilleni täältä, kun mä asun vielä tosiaan mun porukoilla, niin olisi ihan kiva päästä irtautumaan ja oikeasti niin kuin päästä tekemään asioita, koska musta tuntuu, että mä en nyt ole tehnyt yhtään mitään. Tai niin kuin teemme totta kai kotona kaikkea tyyliin siivoon sun muuta, mitä nyt ihan perusyhtoja, mutta se on vaan se, että mä haluaisin päästä tavallaan niin kuin omilleni, haluaisin niin kuin sisustaa sen koko kämpään ja tehdä sitä just mun tyylisen, missä mä haluan asua. Ja se on tällä hetkellä mun ehkä isoin asia, mihin mä niin kuin haluan keskittää, mihin mä haluan nyt keskittää mun koko elämäni. Tai tämänhetkisen elämänvaiheeni, mutta koska sitä ei ole vielä löytynyt, niin totta kai siitä nyt on aikamoinen semmoinen stressi, että haluaisin sen päästä jo löytämään ja mahdollisesti muuttaa sisälle, koska niin, en tiedä kauan tässäkin sitten menee. Mutta voi olla, että mulla menee vielä hetki, koska nyt tällä hetkellä on aika asuntoja aika huonosti täällä päin, missä mä asun, niin myynnissä. Niin voi olla, että
pitää kehitellä sitten jotain, jos kohta paljon ei ala löytämään mitään, koska missään nimessähän mä en aio luovuttaa, koska olen sitä etsinyt sen verran kauan, että en aio luovuttaa kuitenkaan sen suhteen, koska ei voi tietää, missä kohtaa se taas tulee. Mutta mä voisin päättää tämän videon tähän. Mä pahoittelen, jos tästä on tullut, tai tämä oli tosi lyhyt video, mutta mä halusin vaan lähinnä niin kuin päivittää ja informoida teitä, että mitä tällä hetkellä niin kuin on menossa mun elämässä ja että te vähän niin kuin tiedätte ehkä, niin kuin, tai tiedostatte vähän, mitä mulla niin kuin tällä hetkellä tapahtuu täällä ja miksi multa justiinsa on tullut nyt videoita. Mä en tiedä, että koska mä kuvaan seuraavan videon, se varmaan vähän riippuu, että mitä niin kuin tulee seuraavassa päivityksessä ja onko siinä mitään, mitä mä haluaisin kuvata justiinsa. Ja jos ei, niin sit mä en tiedä, mun täytyy varmaan oikeasti kehitellä jotain, että jos mä alkaisin kuvaa vaikka jostain toisesta pelistä vaikka jotain videoa sitten, jos mä löydän jonkun pelin, mitä mä tykkään niin kuin ihan oikeasti pelata ja mistä mä tiedän, että siitä niin kuin ei loppuisi niin kuin into ihan saman tien, koska sitä Simssiähän mä lupailin silloin joskus, että mä voisin kuvata sitä, mutta sit mulla meni vähän niin kuin into siihenkin, niin mä oon nyt täällä vähän niin kuin tämmönen pallottelen vähän mielen päällä, että mitä sitä pelaisi ja tekisi, mutta joo. Mutta ei mulla ollut mitään kummempia, että kiitos jos oot jaksanut vielä pysyä mun kanavalla ja odottaa, että multa tulee videoita. Mä lupaan yrittää kuvata mahdollisimman pian jotain videota, mutta mä toivon, että te ette pety liikaa, jos musta ei nyt taas hetkeen kuulu mitään. Mutta mä yritän nyt panostaa ja yritän oikeasti aktivoitua tän YouTube-kanavan suhteen, koska mä tykkään kuvata oikeasti videoita, niin mä en haluaisi lopettaa näitten tekemistä vielä tässä ajassa. Mutta kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavan videon parissa. Se olisi hei hei!